Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Aito jenkkipeli. Jee, jee. Itselleni en ole tällaista hankkinut enkä ole edes ostamassa. Tässä ohjelmassa kyllä tällä ajelen, sillä tämä kelpaa hyvin esimerkiksi siitä virkamiesmielivallasta, millä kansalaisia kohdellaan. Mutta siihen asiaan menemme mutkan kautta. Turkulainen isoäiti Anita Kaistila rakastui moottoripyörän romuun niin kovasti, että ryhtyi tekemään ruostuneista pelliriekaleista uudenveroista ajoneuvoa. Hän sai huomata, että suurinkin vastus pyörän rakentamisessa oli pientä suomalaisen virkamiehen antamaa vastukseen verrattuna. Mulla on tässä tämmönen nykyaikaisen rekisterilapun kokoinen kirja. Tämä on tällä hetkellä käytössä oleva moottoripyörän rekisterilappu. Jos sen asentaa tähän mun museopyörän, jonka mä rakensin, niin se on liian suuri, se peittää heijastimen, joka on upotettu, ja sen pitää näkymään. On mahdollisuus saada myöskin vanha, normaali rekisterilappu. Miksi teille ei ole annettu semmoista? Kun tammikuussa tuli juppilaki, että kaikki muut rekisterilaput on erikoiskilpiin, ja ne maksaa 4000 markkaa. Siis saadaksenne tähän nyt semmoisen lapun, joka mahtuu tuon valon ja heijastimen väliin, teidän pitää maksaa 4000. Kyllä. Mä soitin rekisterikeskukseen Helsinkiin, Kompalle. Ja Komppa sanoi, että jos mulla on vara rakentaa tämmönen kallis museopyörä, niin mulla on vara myös 4000 markkaa maksavan rekisterikilpeen. Mä tykkäsin, että mua pidettiin pilkkana. Ministeriöstä Kai Saarikin neuvoi samaten Komppa jatkamaan lokasuojaa, tekemään teline, laittamaan siihen lisää valot. Toinen tekee piiruun myöten museopyörän. Ja sit toinen sanoi, että tee siihen niin ja tee siihen näin, en mä ymmärrä. Ja loppujen lopuksi mä sanoin, että mä en enää jaksa. Nyt mun voimavarani loppu. Nyt mä soitan Hannu Karpolle, hän kielsi. Sinne ei soiteta. Mut juttu ei edistynyt, ei yhtään. Anita Kaistila voitti sotansa. Tänä päivänä museopyörässä on oikeanmuotoinen rekisterikilpi. Mutta kun juttua ei ruvennut näkymään televisiosta, hän vaihtoi torailunsa kohdetta. Nyt ohjelman tekijä joutui maalitauluksi. Mä jo ajattelin soittaa sulle, että onko liikenneministerin pojat maksanut sulle, kun ei ole mitään ohjelmaa tullut televisiosta. Ja ajattelin kysyä, että jos on suurikin summa, että pantaisiin puoliksi. Ja minä pahoitin siitä mieleni ja sen perusteella annan sinulle tuommoisen kirjan lahjaksi. Jaa, kiitos. Mikäs tämä kirja on? Jaa, käytöksen kultainen kirja. Tämmönen pitäisi sinne ministeriönkin saada. Mut kyllä munkin käytökseni oli, kun mä olin heihin yhteydessä, niin oli vähän huono. Mutta kun mä tämän luven, niin eikö se siitä sit selkii? Me palaamme tähän autorekisterikeskuksen ylijohtajan työhuoneeseen vielä toisenkin kerran tämän ohjelman aikana. Nyt annan teille ja henkilökunnallenne luettavaksi kirjan, joka on painettu vuonna 1957, ja tämän teoksen painaminen kokonaan lopetettiin jo yli 20 vuotta sitten. Se sisältää erinomaisia neuvoja lähimmäisen kohtelemisesta. Sen nimi on Käytöksen kultainen kirja. Minä kiitän tästä arvokkaasta lahjasta ja kauniista ajatuksesta. Ilmeisesti toimittaja on pannut jossain vaiheessa merkille, että me tarvitsemme tämmöistä kirjaa. Asiakkaat ovat viestittäneet. Me olemme kovin paljon kiinnittäneet huomiota hyvään asiakaspalveluun ja olemme pyrkineet kaikissa olosuhteissa tekemään parhaamme, jotta asiakkaat tulevat hyvin kohdelluiksi. Mutta henkilökuntani puolesta minun täytyy sanoa, että heillä on aina korkea paine ja saattaa olla joskus, että pinna pettää. Tulemme käyttämään kirjaa ahkerasti, ei vaan kahvipöydässä, vaan muuallakin. Toivon mukaan kirjan opit eivät ole vanhentuneet tänä päivänä, kun se on 20 vuotta vanha, mutta palaamme asiaan, jos kaipaamme tuoreempia neuvoja. Kiitoksia. Nyt me alamme päästä käsiksi siihen ongelmaan, jossa tällä Amerikan raudalla on pääosa.
Autorekisterikeskuksen hoitama rekisteröinti- ja katsastustoiminta on sisältänyt menneen vuoden aikana sellaista sekoilua, että teen tämän ohjelmani päätteeksi kantelun eduskunnan oikeusasiamiehelle. Tässä on luettelo muutamista aikaansaannoksista. Koska katsastuspaikoilla oli ruuhkaa, vuonna 1987 käyttöön otetut autot vapautettiin vuosikatsastuksesta. Tämä saattaa merkitä sitä, että auto tulee ensimmäisen kerran katsastukseen, kun sillä on ajettu yli 4 vuotta ja noin 500 000 kilometriä. Sitten uusittiin rekisteriotteet ja huomattiin, että niiden teksti katoaa. Samassa yhteydessä auton omistaja saattoi yhdestä autosta saada jopa 3 rekisteriotetta, ja kaikissa oli runsaasti virheitä. Sitten rekisteriasiat ruuhkautuivat. Siellä on 100 000 rekisterianomusta käsittelemättä, ja tämän ruuhkan purkaminen kestää kuulemma koko tämän vuoden. 35 000 dieselverolappua lähetettiin vääriin osoitteisiin. Raskaan kaluston uudet paino- ja jarrumääräykset saivat kaaoksen aikaan katsastuspaikoilla. Tämä tilanne jatkuu edelleen. Ja tässä jenkkifarmari-asiassa Suomi on kuin itsenäisten osavaltioiden liitto. Kukin lääni tekee, miten lystää, ja autorekisterikeskus seuraa katseella. Kun tämä niin sanottu rekisteriuudistus nyt on toteutettu, niin on samalla pantu autokauppa piiloveron keräjäksi. Tämä tapahtui siten, että jokainen luovutustodistus, joka ennen oli nippuna mukana, nyt rahastetaan 50 markkaa kappale, ja joka kerta tulee uusi rekisteriote. Tämä olisi muutoin oikein, mutta kun se lisää autokaupan kustannuksia huomattavasti. Varsinkin nyt, kun ARK ei kykene toimittamaan tätä rekisteriotetta viikossa. Hyvä jos 6 kuukaudessa. Tämä pakottaa autokaupan suorittamaan pikaisen rekisteröinnin katsastustoimistossa, jossa suoritetaan 3-kertainen maksu 150 markkaa. 100 markkaa ylimääräistä siis. Valtiohan tietysti on tyytyväinen tähän ja mahdollisesti on tyytyväinen ARK, joka hidastelee. Mutta autokaupalle tästä tulee 100 000 markkojen kustannukset, jos ajatellaan isompaa autoliikettä. Jos ajatellaan kaikki autoliikkeitä yhteensä, puhutaan niin monista 10 miljoonista, että tavallinen meikäläinen autokauppi ei osaa kuvitellakaan. Ja kun ARK ei kykene näitä rekisteriotteita toimittamaan, tämä merkitsee huijareille vapaata temmelyskenttää. He voivat myydä vuokraamiaan, varastamiaan tai osamaksulla ostamiaan autoja ja paperittomuuden vierittää ARK:n syyksi, että ei sieltä tullut papereita, odota nyt 1 kuukausi tai 2 kuukautta. Tämä on hämmästyttävä rikollisten suosimista, jos oikein pahasti tahto sanoa. Me olemme varsin suuren homman nielaisseet syksyn aikana, ja siihen on liittynyt aika lailla vaikeuksia. En lähde nyt niitä yksityiskohtaisesti tässä käsittelemään enkä selvittämään. Me emme odota tässä vaiheessa varsinaisesti kiitosta. Mulla on semmoinen käsitys, että kun me rauhassa saamme nämä virheet korjata, niin joskus tulee myöskin vielä kiitoksen aika. Työrauhaa me tässä vaiheessa tarvitsemme. Mikä on teidän ongelmanne? Mä haluaisin tietää, että saako tämmöisessä jenkkifarmarissa käyttää tällaisella takalisäistuimella lasten turvaistuinta vai ei? Millä tavalla te olette pyrkinyt selvittämään, hyväksyykö laki turvallisuuden lisäämisen tämmöisessä autossa vai onko lapsen hengen turvaaminen tässä tapauksessa rikos? No ensimmäisenä mä soitin tuonne liikenneministeriöön, koska se tuntui kaikkein loogisimmalta paikalta saada vastaus tähän kysymykseen. Ja siellä kaveri rupesi lukemaan sitten lakitekstiä, jossa sanottiin näin, että pakettiauton tavaratilaan ei saa asentaa muita tai muunlaisia istuimia kuin jossain momentissa mainittuja, mitkä tarkoittaa justiinsa näitä lisäistuimia, mitä nyt näihin esimerkiksi jenkkifarmareihin on laitettu. Ja hän sanoi sitten sillä tavalla, että autoveron riski liittyy, jos toimii niin, että laittaa takaistuimelle lapsen turvaistuimen. No sen jälkeen sitten mä ajattelin, että kysytäänpä katsastuskonttorilta ja soitin sinne neuvontaan. Katsastuskonttorin vastaus oli melko selkeä. Hän sanoi sillä tavalla, että jos meiltä kysytään, me emme salli. Minä sitten kysyin, että eikö tämä ole aika ristiriitaista, että toisaalta laki sallii tämmöisten turvallisuusvälineiden, kuten lapsen turvaistuimen käytön, ja itse asiassa niin se on hyvin suositeltavaa. Ja tälleen ponteva vastaus, että tällä asialla ei ole mitään tekemistä turvallisuuden kanssa. Kysymyksessä on autovero. No kun kerran verotuksesta oli kysymys, niin minä soitin sitten valtiovarainministeriöön.
Valtiovarainministeriöllä oli mielenkiintoinen kanta. Heidän mielestään tämmöinen jenkkifarmarin lisäistuin ei ole alkuunkaan sovelias lasten kuljettamiseen. Siis kylläkin vaikka kolmen aikuiseen, mutta ei ainoankaan lapsen kuljettamiseen. Tämä ei mun mielestä ollut vastaus mun kysymykseen, että saako istuinta käyttää vai ei. Ja niinpä sitten tivasin asiaa uudestaan ja sieltä tuli jälleen sama vastaus, että kyllä on mahdollista, että tämä autoveroriski on olemassa, jos istuita käytetään. Että jos paikalle sattuu pykäliä kovin ahtaasti tulkitseva poliisi, niin voi maksulappu olla kourassa. Eli yhteenvetona tässä nyt täytyy vetää sitten se, että jokainen näistä virkailijoista ja virkamiehistä niin pakeni mun mielestä korkeimman oikeuden selän taakse. Et koska ennakkopäätöstä tästä asiasta ei ole tehty, niin kukaan ei halua eikä pysty kansalaisille kertomaan, kuinka tulisi toimia. Ja mun mielestä tämä on täysin uskomatonta, että ainoa vastaus, mikä mä ministeriöiden virkamiehiltä ja viranomaisilta saan, on pelottelu tällä mahdollisella autoverolla. Mä tein tämän auton Tampereen mallin mukaan, eli mulla oli kaveri, jolla meni se lävitse viikkoa ennen mun katsastusaikaa. Ja tässä autossa sitten sanottiin Porissa, että viikko sitten se olisi mennyt tällaisena lävitse, mutta ohjeita tulkittiin uudestaan ja sinne vaadittiin tää koiraverkko taakse. Tässä on sitten Helsingin malli, eli Helsingissä tämä homma tulkitaan niin, että se täytyy olla täysin kiintonainen tämä väliseinä. Siihen kyllä sallitaan ikkuna laittaa, eli tämmöinen iskunkestävä pleksi. Aika epäkäytännöllinen versio. Ja sitten se, että tämä täytyy olla 90 asteen kulmassa Helsingissä ja myöskin Espoossa. Ja sehän on muualla sallittu, että se on normaali penkin muotoinen. Tässä sitten on Lahden katsastuskonttorin malli. Tässä ei ole umpilaista väliseinää, täällä selkänojan yläpuolella. Ja selkänoja on myöskin vähän viistossa, että se on miellyttävämpi istua. Tässä on Tampereella joulukuun lopulla mennyt läpi tällainen ratkaisu. Penkki, hieman viisto, eikä mitään väliseinää. Ja sitten puolestaan tässä Espoon malli viime syyskuulta. Penkki 90 asteen, selkänoja 90 asteen kulmassa. Ja tässä on sikäli erikoinen, että ennen tätä katsastusta vielä edellisellä viikolla meni tällainen verkko läpi. Ja sitten kun mä menin seuraavalla viikolla, niin oli tullut muutos, että siihen tarvitaan myös pleksi vielä. Tässä on niin kuin tupla vahvistus. Tässä on erikoisvahva pleksi plus sitten tuommoinen verkko. Helsingissä ja Espoossa menee tällainen 90 asteen kulmassa oleva takapenkki ja siellä vaaditaan myös väliseinä, jossa saa kyllä olla tämmöinen pleksilasi, josta näkee läpi. Sitten on olemassa Raumalla muun muassa sellainen käytäntö, että penkki saa olla hieman viistossa, mutta mitään väliseinää ei vaadita, lukunottamatta semmoista koiraverkkoa, joka kyllä siellä vaaditaan. Sitten Tampereella menee myös viistopenkki läpi, mutta siellä ei vaadita minkäännäköistä koiraverkkoakaan, puhumattakaan mistään väliseinästä. Samoin Lahdessa on ollut tällainen käytäntö. Ja Tampereella on myös sellainen, viime aikoina mennyt läpi sellainen penkki, jossa tämä takapenkki kääntyy myös eteenpäin, jotta siitä tavaratilasta saadaan tasainen ja yhtenäinen. Helsingissä ei mene läpi. Ja huvittavinta tässä hommassa on se, että tämä kaikki perustuu samaan lainsäädäntöön, mutta on silti näin paljon eri käytäntöjä eri puolilla Suomea. Se, että eri paikkakunnilla on ollut erilaisia määräyksiä, on johtanut siihen, että mullakin on ollut ensin Espoossa aika, missä vaadittiin tämä väliseinä. Kunnes mä kuulin, että Tampereella ja muualla maassa menee lievimmillä määräyksillä, jotenka mä jouduin Porista ottamaan sitten uuden ajan Tampereen määräyksien mukaan. Mutta viikko sitten ennen katsastusta mä jouduin vaihtamaan sinne vielä ton koiraverkon sen takia, että niitä määräyksiä oli tiukennettu myöskin Porissa. Suunnattoman hankalaa näitä muutostöitä tehtäessä on se, että mistään ei saa ohjeita, mitenkä tulisi nämä muutostyöt tehdä, koska katsastuskonttorit eivät
puhelimessa näitä ohjeita anna, vaan pitää mennä katsastukseen ja sen jälkeen varata uusi katsastusaika uusien ohjeiden mukaan. Menin tämän auton kanssa, menin Espoon katsastuskonttorille ja mä kävin siellä ennen kuin mulla oli katsastusaika edes kysymässä neuvoja. Ja siellä mulle annettiin tämmönen, kerrottiin, että kun tämä auto ei paina 1800 kiloa, niin täältä pitää löytyä sisäkorkeutta 130 senttiä. Sitten mä kysyin, että kuinka tämä voidaan tehdä, niin mulle sanottiin, että se riittää, kun se korkeus löytyy alalta 500-600. Ja sillä perusteella mä teetin tähän akryylistä, 8 mm akryylistä, semmoisen korokepalan, mikä sitten tähän laitettiin. Ja sitten kun menin katsastukseen, niin katsastusmies sanoi mulle, kun se oli toinen mies kuin se, mikä oli nämä ohjeet mulle antanut, että juu, että eihän toi ole mikään korotuspala, että se on kattoikkuna, kun siitä näkyy läpi. Ja mä kysyin, että no, jos sen tummaksi maalaisi, niin menisikö sitten? Niin juu, ei se mene. Ja siitähän se kaikki juokseminen sitten alkoikin, että rupes menee ihan pieleen. Varsinkin mulle silloin ensimmäisellä kerralla, niin kahteen otteeseen muistutettiin, että jos mä olisin maksanut autoveron, niin mä olisin päässyt helpommalla. Varmasti muilla on ollut samanlaisia ongelmia ja mä oletan, että jos tätä autoa olisi ruvennut katsastaa se mies, jolta mä sain ensiksi nämä ohjeet, niin se olisi mennyt silloin jo ensimmäisellä kerralla läpi. Mutta tämä toinen mies nyt oli vähän eri mieltä ja mä kävin siellä varmaan 10 kertaa siellä konttorilla. Niin, eikö tämä ole semmoista hurjaa kansantaloudellista tuhlausta, koska sanotaan aina, että katsastuskonttorit on ruuhkautuneet näiden jenkkiautojen vuoksi, mutta toisaalta epätäsmälliset ohjeet ja monet muut sitten mielivaltaiset katsastuskäytännöt aiheuttaa sen, että kaverit joutuu monta kertaa käymään saman auton kanssa samalla katsastuskonttorilla ja aina menee toisilta aika. Porissakin on kuukauden aikana ollut 3 eri käytäntöä. Ensin oli niin, että tarvittiin väliseinä ja sen jälkeen pari viikkoa siitä, niin ei tarvittu minkäännäköistä seinää. Nyt tarvitaan koiraverkko. Niin kuin nyt esimerkiksi sitten helsinkiläinen kaveri vie sen Helsinkiin tai Espooseen vuositarkastukseen, niin ei ole oikein minkäännäköistä tietoa siitä, että hyväksyykö ne sen siellä sitten ollenkaan. Älkää naurako, antakaa dollarihymyn tehdä se puolestanne. Porissa katsastusmies riitautti Amerikan raudan pakoputken pään. Asiakas teki uuden, ei kelvannut. Sitten hän teki monta pakoputken päätä ja pyysi insinööriä valitsemaan. Katsastaja valitsi ja hyväksyi sen kappaleen, joka ensimmäisellä kerralla oli hylätty. Se, mikä käy Forssassa katsastuskonttorin hyväksymäksi, ei käykään Helsingissä ja päinvastoin. Otetaan esimerkki. Ulkopeili, suora ulkopeili ei käy Forssassa, mutta Helsingissä ja Espoossa se käy. Se, mikä käy ehkä Porissa, ei käy Tampereella. Ja mun käsittääkseni tänä päivänä saa etsimällä etsiä sellaista katsastuskonttoria, joka toimii liikenneministeriön antamien ohjeiden mukaan. Jokainen katsastuskonttori tulkitsee asiat täysin eri tavalla. Penkit, valot ja valoista taas se, että nämä amerikkalaiset pitkät umpiot, ne saattaa käydä Porissa, mutta ei ehkä Espoossa, Forssassa käy, mutta ei taas Lahdessa. Kun esimerkiksi otetaan nämä ajovalot, jos sä kysyt siitä jotain, että millainen se pitää olla, ne kertoo sulle yhden asian siitä, vaikka siihen voi liittyä 5 asiaa. Sitten sen jälkeen sä menet näyttämään autoa. Ne sanoi, että okei, no nyt tää asia on kunnossa, mutta tässä on vielä nämä muut, että tulkaa takaisin toisten. Mitenkä monta kuukautta sinua on pompotettu nyt? No mua on pompotettu elokuun puolesta välistä asti. Tämä auto on nyt tehty siinä uskossa, että se täyttää asetuksen vaatimukset. Tuleeko hyväksytty leima? Mikäli tämä rekisteröitäisiin henkilöautona, niin tämä näyttäisi aivan hyvältä. Mutta ei pakettiautoksi? No, pakettiautoksi tätä on vaikea saada, koska tästä puuttuu tuo tilapäisten istuimien kiinnitykseen tarkoitettu väliseinä, joka ajoneuvoasetuksen täytäntöönpanopäätöksen mukaan on pakollinen. Te siis hylkäätte tämän auton? Niin, tämä ei ole pakettiauto siinä mielessä. Tässä on teidän tamperelaisen
kolleganne, virkaveljenne antama paperi. Tää on siellä hyväksytty pakettiautoksi. Tässä on rekisteriote. Joo, kyllä tällaista tietoa meillekin on tullut. Näin on. Eiks tunnu naurettava? Tässä on ollut ongelma, josta me olemme pyrkineet saamaan selvyyttä ja olemme kääntyneet tässä asiassa autorekisterikeskuksen puoleen ja pyytäneet selvityksiä siitä, millainen se seinä tulee olla ja mitenkä näihin yleensä suhtaudutaan, mutta näistä ei anneta informaatiota. Te ette saa autorekisterikeskuksesta ohjeita? Olemme saaneet ainoastaan ministeriön toimistopäällikön muistion, jossa kerrotaan, mitä ei ole asetuksessa sanottu. Monenko tunnin homma se olisi, kun joku pistäisi paperille yksilöidysti, että minkälainen tämän systeemin täytyy olla? Kun meillä on näin paljon tietoa tästä asiasta, niin on se joku 10-15 minuutin juttu, kun tästä ohjeet saataisiin. Tämä auto on nyt hyväksytty pakettiautoksi Tampereella. Kun se tulee teille uusinta eli vuosikatsastukseen, niin mitä teette? Meidän näkemyksen mukaan tämä väliseinä puuttuu tästä. Eli te sanotte asiakkaalle, että joko seinä tai 100 000 markkaa rahaa? Asiakkaalla on mahdollisuus rakentaa seinä siihen. Mutta jos hän pitää kiinni siitä, että se Tampereella hyväksyttiin, niin sit hän maksaa näin. No, katsastusmiehen päätöksestä on aina mahdollisuus valittaa. Te johdatte autokatsastustoimintaa Suomessa. Olette tämän osaston päällikkö täällä autorekisterikeskuksessa. Miten te saatatte hyväksyä ihmisten oikeusturvaa loukkaavan virkamiesmielivallan? Tarkoitat siis sitä, että virkamiehet samaan asiaan antavat erilaisia ratkaisuja. Aivan. Tähän on syynä se uusi ajattelutapa valtionhallinnossa, että virkamiehet tulkitsevat itse lakeja ja kirjoitettuja sääntöjä, eikä aikamiehille keskusvirastosta jokaista pikkuasiaa kädestä pitäen opeteta. Helsingissä on toisenlainen käytäntö kuin muualla. Se on tiedossa. Tässä vaiheessa ei ole eväitä tarkempien ohjeiden antamisen. Odotamme, että autoverolaki muuttuu. Sitä olemme pyrkineet vauhdittamaan näillä päätöksillämme. Kukas ne autorekisterikeskuksen eväät on syönyt, kun lääninkatsastusmies sanoo, että 10 minuuttia meni semmoisen ohjeiston kirjoittamiseen? Siitä on annettu syksyn aikana ministeriön taholtakin yhteenveto niistä määräyksistä, jotka näitä säännöksiä koskee. No kenellä se on se lukihäiriö nyt sitten teidän organisaatiossa, koska joka läänissä noudatetaan sille läänille tyypillistä ja toisista poikkeavaa käytäntöä? Sanoisiko käytäntö olisi vieläkin löysempi kuin mitä se on tällä hetkellä, ellei me olisi hiukka pyrkineet sitä nyt jarruttamaan näillä suksiboksipäätöksillä. Lukihäiriötä ei ole kenellekään, vaan ohjeet ovat puutteelliset ja meiltä puuttuu eväät tarkempien ohjeiden antamiseen. Te omistatte itse tällaisen jenkkifarmarin. Kun viette sen alaisenne johtamaan Helsingin tai Espoon katsastuskonttoriin vuosikatsastukseen, kumman aiotte tehdä, rakentaa auton uudestaan vai maksaa 100 000 markan autovero? Minä liikun sillä autollani paljon filmausmatkoilla ympäri Suomea harrastuksen piirissä ja voin sen katsastuttaa missä päin Suomea vaan. Että ei sitä välttämättä tarvitse ehdottomasti omalla kotipaikalla katsastuttaa. Senkö vuoksi te aikanaan katsastitte sen ensimmäisen kerran Lahdessa, koska Helsinki oli niin hankala? Helsingistä ei saanut aikoja. Helsingissä on ollut ja Espoossa kaikkien pisimmät jonot maahantuontikatsastukseen. Se oli ainut syy? Sen hoiti eräs tuttava puolestani. Suositteletteko nyt sitten kaikille 10 000 jenkkifarmarin omistajalle, että he lähtevät sukkuloimaan ympäri tasavaltaa ja etsivät sen paikan, missä se konstruktio hyväksytään, jollaisena auto on aikanaan liikenteeseen laskettu? Ei sitä kielletäkään. Tämä on vapaa maa ja täällä auton voi katsastuttaa missä vaan, jos siihen on joku erityinen syy. Soittelin eduskunnan oikeusasiamiehen toimistoon. Siellähän on uusi isäntä Jakob Söderman, joka tuntuu saaneen seisovaa veteen liikettä. Minulle kerrottiin, että voin valittaa valtion ja kunnan virkamiesten tekemisistä, vaikken olekaan itse joutunut uhriksi. Siispä valitan. Valitukseni on vapaa muotoinen, lähetän sen perusteeksi tämän ohjelman jenkkifarmareita koskevan jakson ja pyydän oikeusasiamiestä selvittämään, miksi lakia sovelletaan niin, että kansalaisten oikeusturvaa loukataan ja että he joutuvat eriarvoiseen asemaan. Samalla pyydän oikeusasiamieheltä toimenpiteitä nykyisen tilanteen korjaamiseksi. Palataan sitten asiaan, kun minulla on lisää kerrottavaa.